Let's get it, boys. Let's fucking get it, vittu. Suomi rappi, freestyle, testaa miten menee. Joo. Testaa miten tää freestyle menee mulla. En tiiä. Ei mitään hajuu. Let's get it, boys. Äijä koitti olla wannabe gangsteri. Turpa vittu ei äijä kaatu maahan itkemään. Tuolla wannabe roadmani äijä sai vittu puukos 3 kertaa juoksit karkuun ei. Tuli tehtyäkään mieti elämästä tapoja. Vitun pillu poika, tonttu poika, koitit olla vittu gangsteri. Sai puukosta 3 kertaa negri. Ei. Koitit olla wannabe gangsteri. Sait saman tien turpia vittu kaadut maahan ei. Tuolla wannabe pro gamer äijä sai turpaa vittu rakentasut kaikessa ei mitä vittu tuli tehtyäkään sikarisuus vittu turpaa ei. Glock 17 kädet vittu äijä kaatu maahan vittun pillupoika tonttupoika ei tonttupoika sai suoraan vittu mä surista ala kokku suoraan naama paskana 3 hammas tippunut halukko vielä vittu 4 hampaa vittu suora kurkkuun vittu outsidella seinää äijä kaatu maahan ja alkoi itkemään ei luulit olevas wannabe roadmanin vitun pillupoika horpoika wannabe paska vitun koiran paska koitit olla vittu gangsteri. Vittu tuli tehtyäkään äijä sai puukos 3 kertaa vittu koititko juosta karkuu opsit peräs vittu tuli suora naama kiinni. Juosta karkuu vittu freestyle äijä koitti vittu räppää muut vittu paskaks paska mitä siitä tapahtukaan äijä kaatu maahan ja alkoi vittu itkemään vittu. Koitit olla vittu parempi kuin kuka muu vittu eikö saatana 2 miljoonaa. Luule olevansa vitun pro vittu äijäkö ehkä sun pitäis hankki pikku ääni ei vittu Legendat muistaa ES pärisee vittu kova ei vittu legendat muistaa tän biisi ei. Tuun ole legenda vielä joskus maan päällä ei vittu jee. Vittu striimausta vittu menossa legendat muistaa legendat muistaa. Peace.